Aloitetaan tää Collinsin 51i4 esittely nyt sitten vähän paremmin tässä, ja kun tuolla edellisellä videolla oli sellainen yleisesittely näistä isommasta läjästä radioita, pannaan virta päälle tästä nupista, mikä tässä yksilössä on vähän täältä alareunasta lohjennut. Standby-asento, ja siinä on nyt ensimmäinen paikka, minkä minä joudun korjaamaan. Jossain vaiheessa tämä pitää vaihtaa, tämä nuppi, kun sopiva löytyy. On tuosta tuonne tuo alalaippa poikki. Ja eihän siinä mitään. Semmoista pitää sitten etsiä. Tästä löytyy jonkun muiden määrä raapaleita tuosta. Näitä laitteita on kanssa pyörinyt tässä vuosikymmenien mittaan välillä itsellä, ja ne on lähtenyt taas maailmalle ja taas tullut takaisin. Tuossa olevat ruuvit näyttää, että ne ei ole kyllä alkuperäisiä. Tässä on varmaan ollut mustia ruuveja. Tässä on muuten muitakin ruuveja, jotka on vähän niin kuin uudehkoja, eli täällä olevia ristipääruuveja, niin näyttäisi, että ne olisi vähän niin kuin mahdollisesti eri sarjaa. Pientä pölyn putsaustahan tässä nyt kaivataan sitten paikkapaikoin ja näin poispäin. Pannaanpas päälle. Mä tuossa kuuntelin kiinalaista taajuutta 4820, ja pitäisiköhän tääkin nyt laittaa sinne. Tässähän oli tässä asteikkorummussa on tuossa jälki, joka ei näy tällä kohdalla, mutta kun me päästään jollekin muille taajuuksille, niin siellä rupeaa näkyy semmonen viiva. En tiedä, onko se asteikko osoitin sen sitten siihen raapinut. Tuossa rupeaa näkymään sellainen jälki. Ja tämä rumpu ei ole ihan paikallaan. Huomaa, että tämä menee jollain tavalla niin kuin vähän niin kuin puoleen väliin täällä joillain osin. Nyt ollaan sillä 4820 taajuudella. Tässä huomaa kyllä hyvin, että kun vetää. Nyt siellä tuli hiljainen hetki. Siinä on kilofiltteri. Aha, nyt sieltä häipyikin se äskeinen kilinä. Tuolta vertailulaitteesta SRT. Samaa, niin onhan se siellä vähän selvempi. Pohinoita löytyy täältä jonkun verran, että eikä S-mittarikaan hirveämmin heilu. Tässä yläpuolella on tällainen kaiutin, joka mitä ilmeisemmin saattaa olla ihan Collinsin alkuperäinen kaiutin, vai mikä lienee, en tiedä sitten. Hyvin on vähän värisävy on, tulee jos sama ihan kuin kotelossa, mutta lieneekö tämä tämän vai lieneekö tämä jonkun muun? Tämä johto on vähän klassisempaa mallia, on tämä vielä kunnollinen vanhanaikainen sukotulppa tässä. Lienee vähän niin kuin jotain 60-lukua, kun tämä nyt lienee tällainen tulppa, vai onko vanhempikin jopa.
Otetaan tämä nyt tässä vaiheessa heti tästä kotelosta pois, niin saadaan tämä vähän pienempään tilaan, niin vähän pääsee tässä pöydällä, mahtuu vähän enemmän tekemään. Nämä ruuvit ei ole kyllä alkuperäisiä missään tapauksessa. Nämä hyvinkin lähivuosilta tai vuosikymmeniltä puuttuvia ruuveja. Tässä oli, tuossa oli yksi kappale tuon asteikon kiinnityksessä, joka pitäisi olla tollanen linssikantainen musta ristipääruuvi. Ja mä en tiedä, onko tuossa, ja noi taitaa muut olla suhteellisen hyväkuntoisen olosia. Jos vaan nyt saada sitten taas nää ristit tässä. Näitä on sitten niin monta kertaa tullut kiskottua, ettei ole tosikaan täältä. Tääkin vähän painaa, vaikka ei tää nyt painavammasta päästä näistä vastaanottimista ole. Mennään tänne toimivammalle puolelle ja käännetään tää ja saadaan pöytää samalla näitä alumiinin jälkiä, mitä aina tulee, kun pöytää pitkin pyörittelee. Tämähän on tällainen, että tästä saa siipimuttereita löysäämällä, saa tämän kannen pois. Ja kun ainakin ennen sai muistaakseni. Jollei se ole hiljan muuttunut. Musta se nyt, no kyllä se sieltä lähtee. Toi tulee tuolta pois. Se on vähän putsaamista tässäkin. Tummuutta näyttää olevan ja nyt päästiin sitten sisuskaluihin. Takaseinän liitännät on sitten niin kuin ne on, eli meikäläisen parjaamat UHF-liittimet on tässä sekä antenni- että IF-outputissa. Sitä puuttuu jopa yksi ruuvikin, vai kuuluuko se puuttua? En nyt sitten tiedä, mutta luulen kyllä, että tässä voi olla, että tähän vaihdetaan tämä antenniliitin ainakin, koska jos tämä tulee käyttöön. Ja sitten täällä on sitten remote, mä en oikein tiedä mikä tuo audio oli, tuosta mulla kaiutin kiinni. 4 ohmia ja 600 ohmia tuolta löytyy. Mekaniikkahan tässä on mielenkiintoinen näiden kaikkien hammasratasvipstaagiensa kanssa, niin tää on semmoinen painajainen tämä, jos tämän on joku purkanut väärin ja laittanut nää väärin kohdalleen, niin sitä sen selville ottamisessa meneekin sitten kokonainen tovi. Tää onneksi sisältä aika puhdas kuitenkin tuolta viritystyspiirien puolelta, on törmännyt paljon likaisempiin laitteisiin. Joo, tähän rumpuun on tähän tuolla kohtaa tullut tollanen viiva ja täällä on muuallakin. Tästä on lähtenyt väriä yksinkertaisesti varmaankin. En tiedä kuinka helppo tuo olisi sitten kokonaan joko korjata tai päällystää uudestaan vastaavalla asteikolla. Siinähän oli pientä heittoa, että sen kohtaakin pitäisi hiukan muuttaa tämän rummun. Verkkomuuntaja on ihan alkuperäinen, tällainen amerikkalaislaatikko, ja mitä likaa tossakin on. Tästä mä nyt kyllä vähän ihmettelin, tässä on kyllä tehty patentti ilmiselvästi tämän lyytin suhteen, että tässä on pantu tämmönen joku muovivipstaakin, missä lukee on off tuolla, on jonkun kytkimen paneeli, niin tähän täytyy hakea joku vähän aidomman olonen vipu. Tasasuuntausputki on korvattu tällaisella jutulla tuolla. Mä en oikein tiedä, mitä täällä oikein on, mutta minusta ainakin näyttää, että tällä kohtaa pitänyt olla tasasuuntausputki. Niin siellä on, näkyy joku konkka oleva ja mitä siellä onkaan, tuommoinen hässäkkä tuolla. Onko siellä sitten diodit pantu tuonne sisälle? Se tässä on positiivista, että filterit on kaikki paikallaan, kun näissä yleensä on käynyt helposti niin, että näistä aikoinaansa poistettiin näitä filttereitä ja sitten niitä saa hommata jostain erikseen, että tässä on
Tässä on kaikki tuolla. Fiksusti pitimen alla. En tiedä, mitäs toi VFO, onko se... Onko toi... Musta nyt on vaikea sanoa, että onko toi murtunut vai ei ole murtunut tuo. Tuolla on kyllä toi sinetti tuolla olemassa, mutta siitä ei nyt pysty päättelemään, että onko se murtunut vai ei, että onko se vielä tiivis. Vähän on tuo arvokilpi tuosta päältä vähän naarmuilla ja näin poispäin. Katsotaan näitä trimmereitä, niin monet on ollut aivan täynnä töhnää näistä, mutta tää nyt on säilynyt aika hyvin puhtaana, ellei sitten ole jälkeenpäin puhistettu, että täällä on siinä mielessä ihan mukavasti asiat. Älipuoli on nähty, niin eiköhän tässä voisi ottaa seuraavaksi auki ton pohjalevyjä. Ei olekaan mun alkuukaan niitä ruuvimääriä, mitä täällä pitäisi olla. Eli täällä ei ole kuin yksi ainoa ruuvi. Eli sitten kun tää laitetaan kiinni, niin tähän pitää hakea koko joukko tuumakierteisiä ruuveja. No, puhdistettavia peltejä lisää. Niin, tässä päästään katsomaan sitten Collinsin syvintä olemusta.